No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Kevät koitti tänne Pohjois-Pohjanmaan lakeuksille melko aikaisin tänä vuonna ja mitä sitä eletään, tammi, helmi, maalis, huhtikuun puolta väliä. Ja aivan sulaa maa on. Pitäisi vielä puoli metriä olla lunta ja järvet jäässä vaan. Täällä on kankaat paljaana ja joka paikka auki. No ei siinä mitään, mennään kelin mukaan, niin lähdettiin tänne Venenevalle yhden yön reissulle Vellan kanssa. Ja meillä on tällä reissulla onkin erikoisvieras. Meillä on Tarvasen Janne on sitten mulla matkassa täällä. Janne kanssa ei ole ennen reissussa ollutkaan, niin mukava saada uusia naamuja välillä videolle. Mutta tarkoituksena olisi tässä tosiaan yksi yön seutu kierrellä täällä Venenevalla. Ja nyt meikäläinen kun kävi tuo eräopaskoulun, niin miettinyt vähän sitten näitä opasjuttuja, niin tässä samalla vähän tievustellaan tämmöistä mahdollista reittiä vaellukselle, niin kierrellään näitä paikkoja täällä sitten. Ja tässä on vähän reilu puolitoista tuntia nyt kävelty ja tultiin tämmöiselle Metsähallituksen ennallistuspolttamalle mehtäsaarekkeelle. Tosi hienon näköinen ja vähän tämmönen aavemainen, kun suot ympärillä ja tää on tämmönen niin poltettu, hyvin vähän aluskasvillisuutta, niin tosi hienon näköinen paikka kyllä täällä Erämaa Siimeksessä. Mutta me kierrellään tässä ja kävellään tuohon Madenlammille ja pidetään siinä lounastauko. Katellaan mitä me tälle reissulle saadaan. Tai eipä siinä kun tervetuloa videon pariin. Siihenhän on urosteeri joutunut saaliiksi. Se on kyllä pelaa keppi eikä luuhu. Nämä on pitkästä aikaa lounana vanha klassikko. Nuudeleita, kanatandoori lämminkuppia, siihen sitten sweet chili, tonnikala. Tämmöisiä ruokia tuli ennen syötyä paljon enemmän ja jossain vaiheessa sitten höyrähty tekemään sitä hienompaa ruokaa vaan. Kyllä se välillä on mukava syödä vähän yksinkertaisemmin. Ei tuhrannut siihen kokkailuun niin paljon sitä aikaa aina. Aivan hyvä ja toimiva setti. No niin, lounaat on saatu syötyä ja
Matka jatkuu sitten tuohon. Mikä jäi? Pörkele kuminauha siitä. Uihtiistus. Matka jatkuu kohti tuota tämän illan leiripaikkaa. Sama saarke, missä on monta kertaa oltu aiemminkin yötä. Suot on vielä jäässä. On tosi hyvä nyt liikkua. Ei kyllä upota paljon mitään, niin pääsee vähän oikomalla menemään täällä nyt välillä. Kävellään hissukseen tuonne Leirisaareen ja ruvetaan leirin pystytyshommiin. Menee 4,5 kilometriä, että pari tuntia rauhallista kävelyä. Siinä on hyvin todennäköisesti suden ulostemöykky. Vähän oli puu alla, niin ensin katsottiin, että onko pöllöoksennuspallo, mutta siinä jo luita ei ole ollenkaan, niin sanoisin kyllä, että susi. Taas tähän päästiin perille asti. Melko huikonenhan tuo oli kävellä. Kuitenkin 20 käveltiin. Niin. Nyt ollaan tässä vanhalla Leirisaarella, missä oltiin viime vuonnakin ja silloin Pertun kanssa. Niin. Tähän me jäähän nyt Jannenin kanssa yöksi. Ensinnä vähän aikaa huilataan. Kellohan ei ole vielä 4 pintaa ja 5 vielä, niin istuskellaan tässä kyllä vähän aikaa ihan ja ruvetaan sitten jossain vaiheessa leiritouhuja tai leiritymishommia tekemään. On sillä ennenkin tarjennut pikkupakkasilla nukkua. Ei siinä vaatetta ihan kivasti mukana, niin katsotaan miten äijä käy. Tehdään tuo suurin piirtein samanlainen malli, mistä mulla tuo esittelyvideo on. Joo, mulla on nyt tällä reissulla majoitteena tämä itse tekemä noin 3x3 laavukangas. Tämä oli meillä pohjoisen reissussa mukana toisena majoitteena, tai toisena kankaana. Nyt on tämän varassa. Sääskeä kun ei vielä ole, niin ihan on mukava olla sitten laavukankaan alla täällä.
yöksi lupasi 5 astetta pakkasta ja mulla on tuommoinen omatekemä talvipeitto sitten mukana. Siinä pitäisi justiinsa vielä lämpötilat riittää mukavasti, niin ei sitten ole hätää sen suhteen. Ensinnä mietin vähän, että miten tämän pystytän, mutta Janne sitten tuumaili, että louvehan se olisi mukava, niin itsekin laitoin sitten omaan louteen tähän. Tämä nyt sitten suojaa tuuleen justiinsa niin kuin pitkin tätä saarta ja se yöllä vielä kääntää vähän sitä tuonne selän taakse, niin tää suojaa nyt sitten kokonaan täältä ja näin korotettuna vielä, niin täällähän on tosi mukavasti tilaa sitten nukkua ja olla. Miten se on Jannella täällä yksiön pystytys? Ihan hyvällä mallilla. Pikkusen kiviä haittona, mutta mulla on vähän tämmönen suojaavampi tarppimalli ehkä kuin teikäläisellä. Mutta... Joo, se on pikkusen suojaa paremmin, kun se on lähempänä tuossa puuta vielä. Niin. Joo, että just kun nämä liepeet saa kääntää tänne alle, niin niistä tulee vähän lattiaa sinne, niin ei pääse ainakaan vetämään sieltä. Mutta... Sinua lainatakseni, eiköhän tässä 1 yön vanahenne. Kyllä minä uskon, että siinä 1 yön vanahenne. Miten se on muuten veneenne vaan maistunut? Joo, on kyllä oikeastaan yllättänyt, että tosi komiaa ja onhan tää niinku aika erämainen tunnelma, kun ollaan täällä melko keskellä, niin tietää, että ei nyt 10 kilsaa varmaan ihmisiä ole ja ei kuulu autojen äänet. Niin. Ja yllättävän vaihtelevaa. Hyvän reitin kyllä teit, että on kyllä makiasti vaihellut tää mehtä ja lehtoa ja suota ja mitä vielä kangasmehtää. Niin kelepaa suohullulle. Kyllä, ja huominen päivä on vielä eessä, niin katsotaan mitä sitä huomenna vielä sitten nähdään. Aha, sehän rupesi olemaan iltaruuan aika. Majoitteet kun on pystyssä, niin tässähän joutaa jo syömään. Kello on kohta 8, niin pidetään pikkusen tai syödä rauhassa ja ennen auringon laskua ja käydään sitten vielä vähän kuvailemassa. Ei tässä oikein meinaa malttaa mitään touhuta, kun retkiukkelit kun lähtee tänne näin, niin on aina sitä puhetta ja jaannausta melko paljon, niin mennyt kyllä ihan maailmaa parantaessa tätä iltaa melko pitkästi. Mutta mulla on iltaruokana nytten, niin tässä muutama viikko sitten, kuukausi takaperin, niin kuivasin makkarakiusausta. Ihan itse tein ja sitä kuivasin, niin otin nyt testiä, että miten hyvin se toimii tuommoinen itse kuivattu makkarakiusaus, että rupesi enemmältäkin näitä kuivailemaan. Ihan mukavasti on ennallistunut tuossa tunteroisen suurin piirtein ja nyt vaan kiehautetaan, niin katsotaan mitä siitä saadaan aikaiseksi. Kyllä se aivan makkarakiusaukselta haisee, että vähän se nyt on tämmöistä kiusauskeittoa vielä, mutta antaa vähän aikaa siinä kiehuu, niin jos se siitä paksuuntuisi. No niin, nyt on siinä tosiaan tunti lioteltu ja
voisiko 10 minuuttia keittelin ja annoin vähän aikaa hautua, niin tämähän aivan ruualta kuitenkin näyttää. Ja katsotaan ensin, miten se on tuo makkara ennallistunut. Pikkusen semmonen laiha lenkinmaku siinä on, mutta kyllä sen makkaraksi tunnistaa. Ja oikein hyvä. Joo, vähän jää kyllä niinku löysäksi, että nestettä oli liikaa, mutta ymmärrän kyllä ajatuksen, mitä olen hakenut itse tässä, että pikkusen vähemmän nestettä, niin olisi tosi hyvä. Huomenta vaan kaikille. Sehän oli kylmä yö. Kylmä yö kyllä. Välillä kyllä meinasi vähän varpaita paleltaa vaan. Laitoin sitten tuo huntsika. Laitoin tuonne jalakopäähän. Laitoin sitten niinku lisäeristeeksi tai jalakoihin laitoin sitten sen, että tarkeni ja siinä sitten kun saa makkeimmilleen nukaahettua, niin mahassa pyörähti ympäri, että nyt on muuten kiire. Ei muuta kuin äkkiä kengät jalkaan ja justiinsa kun oli sille mukavasti asettunut, niin ei muuta kuin kengät jalkaan ja unen pöppärässä pimiössä etsiä vessapaperia. Sitten lähtee juoksemaan tuonne vähän kauemmas teltasta ja kohtuullinen nopea tilanne niin sanotusti oli sitten nopea toimitus. Mutta sieltä kun selvittiin, niin sitten meni loppuyö kyllä oikein mukavasti. Mutta eiköhän tässä ruveta nousemaan ja käy katsomassa suota ja kahvin keittoa. Laulu kattoo ihan kuurassa, että pakkasta on. No mitäpä? Tuote. Koira hyökkäys. Täällä olikin. Missäs niitä oli? Siinä on. Ota. Siellähän se näkyy siis se ensimmäinen salamatkustaja ja jossakin täällä oli toinen. On meilläkään täällä punkkeja ollut kyllä pahemmin ennen. Nyt oli kerralla heti 2. Onneksi otin varapullon mukaan, tämä alkaa jo viimeisiä vetämään tämä pullo. Justiinsa saisi veit kiehumaan.
Ei kaukana olisi ennen. Mäkin on siirtynyt näillä pikkukeitinreissuilla niin pikakahviin. Ennen ei juonut pikakahvia olemassaan, kun se oli minusta niin pahan makuustava. Se Antilla oli silloin tammikuussa, oli tätä Paulikin New Yorkia oli matkassa, niin niin hyvä pikakahvi minusta, että tätä kai saattaa ihan juuakin. Ja onhan tämä kyllä näppärä. Vaikka se pönnästä keitetty kahvi, niin onhan se hyvää ja nokipannulla keittää ja tuhruttaa, niin tälleen kun pikkusen keveellä tai vähillä vehkeillä lähtee, niin se on ihan käteenveto, kun yhdellä pannulla tai pöntöllä pärjää joka paikassa. Pikkusen maistuu nuudelilta ja tuolta rakiusaukselta tuo kahvevesi, mutta siinähän se tulloo juotua sekin. Aivan näppärä on kyllä. Ja kyllä minä alan nyt ymmärtämään tämä pikkukeitin ajatusmaailma. Vaikka trangia mies onkin, niin onhan tämä kyllä näppärä. Näppärä kieltämättä. Ja kyllä se oikeasti ruokaa pitäisi laittaa, niin kyllä se vielä varmasti rangia lähtee matkaan. Oikein mainiota. Sulla on jo mökki purettu. Joo. Mukava, että mä en oo aina viimeinen. Niin joo. Ei, kaikki muut täällä vähän vielä levällä. Vaatteita saa vähän. Kevyeltähän se tuntuu reppu. On kyllä. Se niinku päiväreppu. Tuohan se näin. Joo, joskus sitä oppii, että ei ole niin paljon turhaa mukana. Niin joo. Nyt tuli semmonen reissu. No niin, lähdetään.
isäntä. Joo, ukko on niin hias lähtenyt. Tältä puolelta. Joo, uskon. Toinen puoli. Kierre. Hyvä. Joo niin, lähet. Eiköhän kaikki tullut mukaan. Aika lailla. Kamerahan se pitää vielä muistaa. No tuo kameran kolmijalka on monikäyttöinen, kun se on tämmöisen ylityksissä hyvä kahluutyökalu. Oi. No niin, tästä on hetken aikaa kävelty ja näitä Kuivanmaan laitoja kierrellään täällä. Tuossa vasemmalla puolella on tuo iso suoni. Tämä reitti vaan kiertää oikeastaan sen ja siitä jatkaa sitten tuonne Mehtäautotien päähän. Mistä päästään sitten takaisin autolle. Keli on lämpimämpi kuin eilettä, että eilen ei paljon aurinko paistanut kuin illalla, niin saattaa ihan hiki tulla tänä päivänä. Mutta jatketaan tätä korven reunaa tässä. Pella yrittää kovasti veättää meitä ihan eri suuntaan mitä pitäisi, niin ruvetaan vähän korjaamaan suuntaa. Joo, tultiin tähän taukoa pitämään ja Janne vielä vähän dronea lennätteli. Niin tässä on tässä keskellä rimpiä tämmönen hiekkasaari. Tässä viime talvena kävin täällä hiihtämässä, niin löysin, että täällä on ihan kotapuu ja nyt ajattelin, että tullaan tätä kautta varsin. Niin tosi komia leiripaikka. Virtaava puro menee vieressä, että vettä saapi ja tämmönen hyvä hiekkanen kannas tässä, niin tähän pitää kyllä tulla joskus leiriytymään ja käymään. Aika märäksi menee nyt maasto tässä. Joutuu vähän siksakkia jo kävelemään, että päästiin tähän ja sama peli jatkuu, kun jatketaan sitten matkaa tuonne päin. Mutta eiköhän me päästä. Ei enää hirmu pitkästi olisi, että kun tästä tämä rimmikko selvitellään, niin päästäänkin sitten tuolta mehtäkankaita pitkin menemään aika lailla siihen Mehtäautotien päähän, jota pitkin sitten autolle. Mutta sievää on kyllä. Tosi sievää, että on mukava täällä olla vähän tutkimusmatkalla ja löytää uusia hienoja paikkoja. Pikkusen oli kartturilla suuntavirettä tuossa loppumatkalla, niin kierrettiin semmonen melkein kilometri ylimääräinen suorymyäminen, mutta päästiin lopultakin tänne Talvitien pohjalle, mitä pitkin päästään sitten suoraan autolle. Mutta aivan kyllä reissu meni mukavasti ja potentiaalia näen kyllä tässä, että vähän pitää vielä katsella tätä reittisuunnitelmaa uudestaan, mutta aivan hyvä pohja tästä kyllä saatiin ja ruvetaan vaan kehittämään, niin eiköhän me jossain vaiheessa ruveta tähän vähän jotain kurssia
kurssia sitten touhuamaan. Hyvää tämmöistä erämaa touhua. Ja kyllä se vaan on nätti paikka. Vaikka kevät on aika aikaisessa ja lintuja ei vielä aivan niin paljon ollut kuin mitä ootin, niin hyvä reissu saatiin tehtyä. Ja mukava Janne kun olit, otahan tökätään vielä tuonne näkee, että mukava Janne kun olit matkassa niin. Joo, ei mitään. Kiitos kun pyysit. Tää oli kyllä hieno reissu ja komiat nämä sun takapihat täällä. Joo, yllättävän hyvä takapiha tämä on kyllä täällä, niin me kiitetään tästä reissusta ja ei kun seuraavaan kertaan. No, Heippa! morjens.